Eli sitten tämä sesta otto kätteen tähän kummikapäin tuntuu mukavammalta täällä vasemmallako vai sitten täällä oikealla. Näin. Siitä ja sitten pyöräyttää itsensä ylös siitä ja sen vettää lähelle ja ei kokin tukeva kun paino työntää molemmilla käsillä siihen. Niin. Sitten, ja siitä sitten polviasento ja sesta vaan lähelle pysyy siinä. Koko ajan muistaa, että se sesta pitää sen tukin pyörimättä ja siitä sitten noustaan sille nopeasti ylös ja tasapaino heti koskenlaskuasento. Ja pane vaikka sesta maahan sinne. Rauli on taitava. Oho. No sehän meni niinku vanhalta tekijä. Eikö se on lämmintä? Kunnalla honkat humitoi. Kerros poukkaa puuta, haukkaa pokaa saasoi. Jätkä siellä Auf, auf, ihr Flöterkameraden! Auf, auf! 3, 2, 1. Noin käyntiin aikaisesti käyntiin ja joko saa sinne, kun täällä on Jukka. Ja sitten lähtee. Hyvä. 10. Se on tavoiteaika. Tässä hetkessä niin kakkosväliaika tulee tähän. Ja huikea hyppy. Ja sitten sumajuoksu aplodia saattelemana. On todella hurjaa tämä Jorin. Riku Pakanen piistä numero 10 lähestyy aikaa käydä 6 ja 30. Ei hänellä ole vakaasti kiinni päätä kyllä liikkumaan kohtuullisesti varsinkin ylös. Ykkönen ja kakkonen ja vauhtia on vielä sitten Tonilla kyllä kovasti. Loppuaika noin.